tänään Vekin kesäkeittiössä tehdään virkistävä vesimelonijuoma. Otetaan vesimelonista ensin yksi pieni siivu, jotta saadaan tehtyä koristeet laseihin. Ja sen jälkeen pienennetään sitten tämä koko vesimeloni. Lisätään tässä vaiheessa sitruunamehu. Laitetaan vaan puolit, ettei tule liian kirpeetä. Laitetaan vielä muutama mintun lehti sinne. Jos olisi muutama jääpala, mä pistäisin ehdottomasti niitä, mutta mun pakkasesta ne oli loppu, joten ei jääpaloja. Tällä kertaa tehdään sydämiä. Mutta tässä voi käyttää kyllä ihan mitä piparkakkumuottia vaan haluaa. Tässä vaiheessa pitää katsoa, että ollaan tasapuolisia. No niin. Sitten lisätään ihan vähän tämmöistä hiilihapotettua lähdevettä näihin. Saadaan vähän kuplia. Ja sitten laitetaan nämä meidän ihanat sydänkoristeet. Me jäädään hellavahdin kanssa tänne nyt herkuttelemaan. Nähdään taas ensi kerralla.